No niin, koitetaan tilapia sieltä lammesta, että hyvin arvaamaton kala tosiaan, että ei tiedä onnistutaanko tänään sieltä yhtään saamaan, vaikka siellä aivan varmasti sitä kalaa on, että tosiaan terveiset täältä Thaimaasta. Mulla on haavi tossa vielä valmiina, jos sattuu vähän isompi. Siellä on isompiakin kyllä. Että Käytetään tämmöstä aika pientä herkkää kohoa. Että toi tilapia on semmonen mun kokemuksen mukaan, että se helposti tuntee, jos on liian iso koho ja sylkäsee ton syöttipallon suustaan. Että silloinhan se ei tietenkään pysy siinä. Ja tosiaan niin syöttinä mä käytän. Mä oon sekoittanut tommoseen sticki eli taama riisiin niin ihan kalan rehua jauhettuna, että se haistaa ton rehun siitä, niin toi taama riisi pysyy hyvin tässä koukussa. Et jos pistää sen ihan pelkän sen syöttipalleron, mitä noille kaloille syötetään, niin se ei pysy kuin hetken aikaa, ja kun kala tökkää siihen, niin se irtoaa tosta koukusta. Että tämä on havainnut aika hyväksi konstiksi. Nyt saatiin sieltä yksi, mutta ei ole kyllä ihan sitä kokoluokkaa, mitä tässä tavoiteltiin, että on tämmönen pois päästettävä